istui ikkunan ääressä ompelemassa. Hän ajatteli, jos minulla olisi pieni tytär, olisin onnellinen. Hänen unelmansa toteutui. Kuningatar sai kauniin pienen tytön, joka sai nimekseen Lumikki. Ja kaikki linnassa olivat iloisia. Kuunnelkaa vain. Hän torui tyttöä usein ja käski hänet raskaaseen työhön. Kuningattarella oli taikapeili. Ja joka päivä hän katsoi peiliin ja kysyi samaa asiaa.
Vihainen äitipuoli kutsui metsästäjän luokseen. Liisussa metsänä tuo minulle hänen sydämensä timanttiin koristuksessa vasiassa. Metsästäjä painoi surullisena päänsä alas, mutta hänellä ei ollut muuta mahdollisuutta kuin totella kuningattaren käskyä. Seuraavana päivänä metsästäjä ja Lumikki lähtivät yhdessä metsään. Lumikki Rauppa, joka ei vielä tiennyt mitä häntä odotti, kulki iloisena metsästäjän rinnalla ja lauloi ja kouli kukkia. Hän meni kauas metsään. Tuli hyvin pimeää, Lumikki ei jaksanut enää. Ja väsymyksestä nääntyneenä hän raatui maahan reppumaan. Lumikki tunsi olevansa aivan yksin.
Mutta hän ei ollutkaan yksin, vaan kaikki metsän eläimet olivat hänen ystäviään. Lumikki nousi seisomaan. Hän ei enää pelännyt. Ystävälliset eläimet johdattivat hänet pieneen sievään taloon. Talossa kaikki oli paksun pölkerroksen peitossa. Ja Lumikki alkoi siivota taloa. Hän ajatteli, että talon asukkaat ilahtuisivat ja hän saisi jäädä taloon asumaan. Uusien ystävien avulla kaikki tuli pian siistiksi. Lumikki meni rappusia ylös ja näki siellä 7 pientä vuodetta. Ja hän meni vuoteen päälle poikittain nukkumaan. Lumikin nukkuessa 7 pientä kääpiötä tulivat töistä kotiin. Pienet kääpiöt asuvat Laaksossa, suurten tuntureiden takana metsässä. Rakentavat talonsa, aurinko hymyilee, kaiku heidän puheisiinsa vastaan. Pienet kääpiöt asuvat Laaksossa, suurten tuntureiden takana metsässä.
kertoi Kauppiasta äitipuolesta, joka tahtoi surmata hänet. Yhdessä päätettiin, että Lumikki jää Kääpiöiden luokse asumaan, eikä hän saa avata ovea kenellekään. Seuraavana päivänä Kääpiöt menivät töihin ja Lumikki jäi yksin kotiin. Äitipuoli oli niin iloinen, että tahtoi tanssia, kun metsästäjä tuli kotiin. Mutta kerran vielä hän päätti kysyä peililtään. Lumikki tuli niin vihaiseksi, että rikkoi peilin. Sitten hän meni linnan alapuolella olevaan salaluolaan. Ja joi taikajuomaa. Ja äitipuoli muuttui ilkeäksi noinaksi. Sitten hän otti 2 pulloa. Vihreän, punaisen ja teki niistä taikajuomaa, jonka hän sitten kaatoi omenan päälle. Ja omena kädessään äitipuoli lähti kohti Kääpiöiden taloa, jossa Lumikki oli yksin kotona.
kauppiaat aavistivat, että jotain oli vialla, ja he lähtivät kiireesti Lumikin apuun. Noita näki käärmeelle tulevan, ja hän lähti juoksemaan niin lujaa kuin vain jaksoi, mutta se oli hänen loppuunsa. He vartioivat Lumikkia päivästä toiseen, ja joka päivä he toivat Lumikin vuoteelle kauniita kukkasia. Miksi kautani ei tuo? Mutta Lumikki vaan nukkui nukkumista. Sitten eräänä päivänä metsään tuli komea prinssi. Hän oli kuullut kauniista tytöstä, joka nukkui siellä jossakin kukkaisella vuoteella. Hän löysi nukkuvan Lumikin. Hän näki, että tyttö oli paljon kauniimpi, kun vuodetta koristuvat kukat. Prinssi polvistui ja suuteli Lumikkia. Lumikki aukaisi silmänsä, kohottautui ja hymyili